Nämä Annie Besantin kirjoittamat säkeet, ne on käännetty 1923 vuoden jälkeen usealle kielelle. Ja oikeastaan niistä on tullut useimpien teosofien sanastoa. Nämä säkeet on sävelletty, ne on myös laulettu. Ja voidaankin sanoa hyvällä syyllä, että on harvoja teosofisen seuran kansainvälisiä kokouksia, kokoontumisia, joita ei olisi aloitettu näillä säkeillä. Nämä säkeet tunnetaan universaalisena rukouksena tai universaalisena avuksihuutona. Nämä on äärettömän, voisi sanoa, yksinkertaiset, mutta tässä yksinkertaisuudessa myöskin äärettömän syvät. Ja ne omaavat mantran voiman. Mä lausun nyt tämän universaalin rukouksen, avuksihuudon. Ja sen jälkeen lähdetään tutkimaan tarkemmin, miettimään, että mitä nämä säkeet pitää sisällään. Mihinkä ne pohjaavat, mitä ne ovat tässä ja nyt, mitä ne ovat universaalisti. Oi salattu elämä, joka väreilet jokaisessa atomissa. Oi salattu valo, joka loistat jokaisessa oliossa. Oi salattu rakkaus, joka syleilet kaikkea ykseydessä. Ken tuntee itsensä yhdeksi sinun kanssasi, tietäköön, että hän sen tähden on yhtä myös jokaisen toisen kanssa. Shanti, shanti, shanti. Rauha kaikille olennoille. Kerron aluksi vielä hiukan tästä alkuperästä, miten nämä säkeet tulivat. Annie Besant oli silloin vuonna 1923 järjestämässä teosofisen seuran jäsenten kanssa niin kutsuttua veljeyden leiriä, veljeyden päiviä Etelä-Intiassa. Ja nämä työntekijät, jotka oli auttamassa tässä, niin pyysivät Annie Besantilta, voisiko hän kirjoittaa heille aamu- ja iltamietiskelyn. Annie Besant mietti ja totesi, että hänelle meditaatio, mietiskely on hyvin henkilökohtainen asia. Se on työskentelemistä oman mielen kanssa. Ja hän pohtikin, että jos hän kirjoittaisi tai antaisi vaan jonkun teeman, minkä pohjalta nämä yhteiset aamu- ja iltahiljentymiset voitaisiin suorittaa. Ja kun hän pohti tätä teemaa, hän itse kirjoittaa näin The Theosophist-lehdessä kesäkuun numerossa samaisena vuonna. Kun olin kirjoittamassa ja miettimässä teemaa aamu- ja iltahiljentymiseen, nämä säkeet lauloivat itse itsensä minulle. Hänen mielensä oli hyvin hiljainen, keskittynyt. Ja tosiaan hän kuvaa, että nämä säkeet lauloivat itse itsensä hänelle. Annie Besanthan oli selvän näköinen ja kun näistä säkeistä tuli sitten teosofisen seuran käyttöön ja kenelle tahansa käyttöön tämmöinen universaali rukousavuksihuuto, niin Annie Besant totesi myöhemmin, että näistä säkeistä lähti ympäriinsä toisiaan seuraavia väriaaltoja, sykkien ulospäin lausujasta
tai lausujista, kun ne lausuttiin keskittyneesti, rytmikkäästi, joko ääneen tai jopa hiljaa mielessä. Häni Besant toteaa edelleen, jos muutama tuhatkin ihmistä lausuisi säkeet lähettäen virtaukset ulospäin eri puolilla maailmaa, voisimme luoda hyvin voimallisen ilmapiirin. Häni Besantin kertoessa, että nämä säkeet lauloivat itse itsensä hänelle, kertoo siitä, että niiden lähde on hyvin korkealla, hyvin syvällä, ei päivätietoisuuden tasolla. Häni Besant itse ajatteli, että kun hän oli totuuden etsijä, maailman palvelija, tuoden tätä henkistä sanomaa, niin ne varmasti tuli jostain samasta lähteestä, jolle hän oli antanut elämänsä, antaumuksellisesti työskenteli ja ponnisteli. Kuten kaikki syvälle luotaavat rukoukset, mantrat, viisaat säkeet, jotka pohjautuvat totuuteen, nämäkin sanat, säkeet ovat hyvin kallisarvoisia ja toisaalta voisi sanoa hyvin hienovaraisia, jopa hauraita. Ennen kaikkea ne edustavat sydämen pyrkimystä kohti ymmärrystä ja sopusointua. Voisi sanoa, että sielun kaipuuta todelliseen alkuperäänsä, kotiinsa. Tutkitaan nyt hiukan näiden säkeiden sisäistä merkitystä, niitä syvempiä todellisuuksia, jotka sisältyvät näihin sanoihin. On pohdittu, että onko näiden säkeiden merkitys ja voima siinä, että ne tulivat maailmaan hyvin sankarillisen sielun kautta. Vai sen vuoksi, että niitä on toistettu antaumuksella. Ja sehän tiedetään, että parantavat ikonit, pyhät paikat, joissa ihmiset ovat vuodattaneet antaumuksensa, niistä tulee voimapaikkoja, auttavia paikkoja. Ensimmäinen säe, oi salattu elämä, joka väreilet jokaisessa atomissa. Miksi salattu? Miksi kätketty? Eikö elämä olekaan selvyys meille, elämä meissä ja ympärillämme? Ei sinänsä tietenkään ole salattua. Se, mihin tässä säkeessä viitataan, täytyy olla ilmeisen tuolla puolen. Myöskin Teosofisen seuran jäsen professori I.K. Taimni eräässä joogaan liittyvässä kirjassaan toteaa, perimmäinen todellisuus on olemassa ikuisesti, ilmentymässä, ja se on kaikkien suhteellisten todellisuuksien lähde. Todellisuuksien, jotka ilmenevät inhimillisen kokemuksen alueella. Eli korkein lähdeprinsiippi on täten läsnä kaikkialla ja siltikin kaiken olemassaolon tuolla puolen. Ja koska se on kaiken olemassaolon tuolla puolen ja kaiken sisällä, se on todellakin salattu, kätketty, kunnes me sen löydämme. Mulla on tässä ote vanhasta intialaisesta pyhästä kirjoituksesta liittyen juuri tähän perimmäiseen todellisuuteen, joka kuitenkin väreilee tässä ja nyt kaikessa. Tämä teksti kuuluu: perustin tämän
maailmankaikkeuden yhdestä palasta itseäni. Ja silti jäin edelleen. Jos tätä ajattelee, niin jos on yksi yhteinen elämä, josta me kaikki olemme osallisia, voidaan sanoa, että yksi luova ajatus, millä maailmat muodostettiin ja millä niitä pidetään yllä, niin silloin kuinka tahansa suunnaton tämä ilmentymätön jumalallinen olemassaolo onkaan, kuinka totta onkaan se, että jumalallisuus ylittää ilmenneen, siitä huolimatta ilmennyt maailmankaikkeus pysyy jumalallisena. Kun me ymmärrämme tämän, me ikään kuin kosketamme Jumalan jalkoja. Jos on totta, että hän on kaikkialla, jos on totta, että hän on kaikessa, voimme kohdata hänet niin ikään isoissa kauppakeskuksissa kuin erämaan keskellä, vilkkailla kaupungin kaduilla, yhtä hyvin kuin yksinäisenä vuoren huipulla. Jumalallinen ääni puhuu kaikkialla, jos vain olemme valmiit kuulemaan sen. Tähän perimmäiseen todellisuuteen sisältyy luonnostaan sen oma sisäinen dynamismi, joka mahdollistaa kaikkien asioiden, kaiken ilmenemisen, kaiken olemassaolon. Todellisuuden ytimessä, sydämessä on sykkivä luomisen pulssi. Ilman tätä pulssia mitään ei voisi olla olemassa. Se on kaikkialla läsnä oleva ja se sisältää itsessään kyvyn tai voiman resonoida läpi kaiken, mikä on koskaan ollut tai koskaan tulee olemaan. Toisin sanoen tämä mahdollisuus, voima, on lukittuna jokaisessa atomissa. Ja näin ollen jokaisessa ilmenneen maailmankaikkeuden elementissä oi salattu elämä, joka väreilet jokaisessa atomissa. Jokaisessa atomissa yhdistyy elämä, henki, eli tietoisuus ja muoto. Koko luomakunta sykkii ikuisen yhden rytmissä, joka on toisaalta kätketty, mutta toisaalta tunnettu lukuisina ilmennyksinä. Kaikki, koko elämä on yhtä. Tämä ensimmäinen säe, oi salattu elämä, joka väreilet jokaisessa atomissa, on kutsu ikuiselle, korkeimmalle todellisuudelle, joka tosiaan on kaikkien ilmennyksen, kaikkien universumien kierrosten tuolla puolen. Ja kuitenkin samaan aikaan se värähtelee läpi ilmenneen maailmankaikkeuden. Joka hetki, joka paikassa. Liittyen inhimilliseen tietoisuuteen, tämä ensimmäinen säe on avuksi huuto, rukous korkeimmalle meissä, Aatmalle, joka on kätketty meissä. Se on meidän todellinen korkein itsemme. Sillä on sama voima, kyky resonoida, värähdellä läpi kaikkien meidän käyttövälineiden tähän fyysiseen tasoon asti. Se vaatii meiltä, meidän käyttövälineiden
puhdistamista, tavallaan niin kuin linjaan saattamista. Eli valo, elämä voi silloin valaista kaikki meidän teot. Aikaisemmin todettiin, että tämän universaalin rukouksen, universaalin avuksihuudon säkeet ovat hyvin hienovaraiset, jopa hauraat. Aivan kuten se hetki, jolloin ihminen pysähtyy ulkoisen maailman virskeessä. Hän on saanut sen kokemuksen, toki sitä kokemusta tulee lisää. Hän on saanut jonkun, hän on tullut johonkin pisteeseen. Hän etsii jotain, mikä on kaiken takana, mikä on pysyvämpää, mikä on ikuista, todellista, mikä se todellinen itse on. Hän kääntyy silloin sisäänpäin ja löytää sisältään portin, melkein huomaamattoman, kuten Pekka Streng lauloi todella syvällisessä kappaleessa, portin sisältäni löysin. Ja kun ihminen tai sielu kulkee tämän portin läpi, sanotaan, että tämä portti sulkeutuu ikuisiksi ajoiksi hänen takanaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, että hän on kokenut kosketuksen, hän on kokenut jotain niin suurta, että ei hän koskaan voi palata enää pelkästään maailmalliseen elämään. Toki siitä alkaa vasta se työ, se henkinen polku, se itsetietoinen ponnistelu kohti sitä, miksikä ihminen on luotu tulemaan. Maailma vie mennessään silloin tällöin, mutta tosiaan häneen on jäänyt jälki, muisto, joka aina kutsuu hänet eteenpäin, sisäänpäin. Tämän portin kautta kun kuljetaan omien ajatusten, tunteiden, ajatusrakennelmien kautta. Pikkuhiljaa ymmärretään niiden mekanismi. Pikkuhiljaa avautuu meille se, että kaikki elämä on pyhää, kaikki elämä on yhtä. Ja tulee auttamisen tarve, tukemisen tarve, tehdä tätä matkaa omalta osaltaan, tukea omassa paikassaan elämässä, missä ikinä onkin. Toinen säe. Oi salattu valo, joka loistat jokaisessa oliossa. Voimme taas kysyä, että miksi salattu, miksi kätketty valo? Jos on olemassa valo, yleensähän me nähdään se valo, se loistaa, säteilee ulospäin. Sehän on valon perusolemus. Mutta tässä säkeessä me kutsumme kätkettyä valoa, valoa, joka loistaa sisäisesti, mutta ei säteile ulospäin vielä näkyvällä tavalla. Senkin aika tulee. Kun yksi todellisuus ilmentyy, sen voidaan sanoa tulevan valoksi. Juuri tämä korkein todellisuuden sisäinen valo, eli ilmennyt jumaluus, on läsnä jokaisessa atomissa. Elämä on nyt tullut valoksi. Sen värähtely loistaa nyt sisäisenä dynaamisuutena jokaisessa.
Ihmisessä voidaan ajatella, että se on sielun valo, buddhin valo, yhdistyneenä tähän meidän korkeimpaan eli aatmaan. Ja kun ne yhdistyy, ne kääntyy ulospäin valmiina toimintaan. Henkisen kehityksen myötä tämän valon tulee valaista, kirkastaa koko meidän olemuksemme. Puhutaan valaistumisesta, himmentymättömästä henkisestä havaintokyvystä, erottamiskyvystä. Tässä on monella lailla tätä kuvattu. Tämä valo, se on kätketty, koska se ei ole meidän ulkopuolellamme, vaan se on sisäinen valo meissä. Tämä valo mahdollistaa tietoisuuden. Se on oikeastaan puhtaan tietoisuuden perusolemus. Tämä valo on läsnä olevana loistaen jokaisen avaruuden atomin kautta, kuten tässä säkeessä sanotaan. Sisältä käsin se alkaa valaista jokaista meidän ajatustamme, tunnettamme, tekoamme. Nähdään oikeassa valossa asiat ja suhteet. Ja tosiaan tämä valo on jokaisessa, kaikessa. Palaan vielä tähän Pekka Strengin kappaleeseen, koska kun mä kuuntelen sitä, niin tuntuu, että siinä on niin syvä sanoma, että tuntuu melkein, että niin kuin laajenee itsekin. Pekka Streng laulaa tässä portin sisältäni löysin. Jokin säteilee ja loistaa alta kuoren synkänkin. Se on tämä jumalallinen valo jokaisessa olennossa. Ja hän kulki portin läpi. Ja hän näki, että se on kaikessa. Olkoon se kuori kuinka paksu, synkkä tahansa. Jokaisessa on tämä valo. Avautuessamme kuoresta henkisellä polulla oivallamme todella, kuka me olemme. Oivallamme todellisen itsemme ja sitä kautta kaikissa yhteisen valon, yhteisen elämän, yhteisen pyhyyden. Seuraava säe, oi salattu rakkaus, joka syleilet kaikkea ykseydessä. Elämän ja valon siteestä saa alkunsa luova toiminta, rakkaus. Voidaan sanoa, että missä tahansa ilmenee side, siitä seuraa suhde. Ja kaikista suhteista puhtain on rakkaus. Voimme kutsua sitä näkymättömäksi siteeksi, liimaksi, joka pitää koossa koko ilmennyttä maailmankaikkeutta. Rakkaus syleilee kaikkea ykseydessä. Yksi on tullut moneksi, jotta monet voisivat taas tuntea itsensä tietoisesti yhdeksi. Se on ensimmäinen uhraus, joka on tapahtunut. Ja sen takia meillä jokaisella on mahdollisuus taas päästä ykseyteen, tuntea todella se ykseys. Miten suuri onkaan moninaisuus, se on kuitenkin tämän puhtaimman suhteen syleilyssä. Suhteen, joka muodostuu elämän ja valon ilmentymisestä. Voidaan sanoa, että
rakkaus on kaiken luovan prosessin ytimessä. Rakkaus on lakien laki. Se on universaalin lainalaisuuden syvin olemus. Myönteinen elämän voima. Se on siis laki ja kaikkien luonnonlakien täyttymys. Se saattaa kaiken lopulta täydelliseen tasapainoon. Se myöskin sitoo meidät. Vaikka tuntisimme itsemme miten erillisiksi tahansa, niin kuitenkin me olemme yhteydessä kaikkeen. Sillä mitä tahansa tapahtuu, missä tahansa tässä maailmankaikkeudessa, sillä on vaikutus, se kaikuu kaikkialla. Mulla oli täällä erillinen paperi, missä mulla oli vähän juttua tuosta. Katsotaan, löydänkö mä sen. Tuossa se on. Eli kaikki on yhteydessä kaikkeen. Jos ajatellaan niin kuin luomakuntia, niin kaikessahan on muoto ja tietoisuus, elämä. Jopa alkuaineissa on tietoisuus. Se ei ole itsetietoisuus niin kuin ihmisellä, mutta se ilmenee reaktioina. Kivikunta, kasvikunta, eläinkunta, kaikki elävät luonnonlakien mukaan. Ihminen tuntee itsensä erilliseksi, koska on itsetietoinen, mutta siinä piilee myöskin se valtava mahdollisuus. Omin ponnistuksin, toki äärettömät luokat, korkeampia olentoja, ihmiskehityksen läpikäyneitä, vanhempia veljiä muun muassa, ovat siinä tukena. Ja sitä myötä, kun me avaudumme tälle yhdelle elämälle, sen ymmärtämiselle, me myöskin olemme tukena toisillemme. Me olemme koko ihmiskunnalle tukena. Teot voi tuntua pieniltä, mutta pieninkin erillisyyttä hävittävä, yhteyttä luova teko, tunne, ajatus, sillä on merkitystä. Ei tarvitse heti nähdä niitä seurauksia, mutta jos kukan poimiminen maapallolla vaikuttaa kaukaisimpaan tähteen, kuten tässä kohta luen, silloin eittämättä jokainen meidän ajatus, tunne, teko, kohtaaminen vaikuttaa. Ja se vaikutus joskus kantaa hedelmää. Koska mikään eikä kukaan elä vakuumin sisällä. Jokainen on osa kehityksen kokonaisvirtaa, osa elämän saumatonta verkkoa, jossa mitä tahansa tapahtuukin, missä tahansa kohtaa. Se vaikuttaa kaikkiin eläviin olentoihin, aina tähdestä pieneen atomiin saakka. Tosiaan eräs tietäjä väitti kerran, että kukan poiminen maapallon päällä vaikuttaa kaukaiseen tähteen. Väite saattaa tuntua liioiteltulta, mutta se on totta. Ja se tosiaan viittaa kaiken olemassaolon synnynnäiseen ykseyteen ja sen toisiinsa kytkeytyneisyyteen kaikilla elämän tasoilla. Ääretön harmonia luonnossa ulottuu elämän pienimmistä muodoista, mikroorganismeista maailmankaikkeuden suurimpiin tähtijärjestelmiin ja galakseihin. Tämä on luonnollinen järjestys ja se takaa sen, että elämän ilmennyksen jokaisella muodolla
on sovelias paikkansa ja tehtävänsä elämän kehityksessä täyteyteensä. Ja rakkaus on tosiaan universaali rakkaus. Se on se, joka sitoo kaiken yhteen. Kaikki on sen syleilyssä. Se on myöskin se korkein voima, jonka ulkopuolella ei ole mitään. Ei ole mitään ulkopuolista auktoriteettia, ei ekstrakosmista jumaluutta puntaroimassa oikeuden vaalla tapahtumia. Vaan rakkaus on universumin ytimessä ja sydämessä ja saa aikaan tasapainon juuri siksi, että kaikki on sen syleilyssä. Katoin Netflixistä juuri tämmöisen Einstein omin sanoin, ja mehän tiedetään, että Einstein keksi tämän suhteellisuusteorian, energian ja massan välisen yhteyden. E on MC toiseen. Tämän perimmäisen todellisuuden yhtälö on Jumala on rakkaus. Tämä totuushan löytyy kaikista pyhistä opetuksista, niin Jeesuksen opetuksista kuin Buddhan. Omnia vincit amor, rakkaus kaiken voittaa, mutta paremmin sanottuna oikeastaan, että rakkaus sisältää kaiken. Se sisältää myöskin kaiken keskeneräisyyden. Nämä 3 ensimmäistä säettä muistuttaa meitä korkeimman todellisuuden kolminaisuudesta. Tässä elämä, valo, rakkaus. Tätä kolminaisuutta on kautta aikojen kuvattu. Esimerkiksi hebrealainen kirjoitus toteaa, että Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Ihmisessä on nämä kaikki samat. Ja kaikissa suurissa uskonnoissa kolminaisuus symboloi tämän jumalallisen tietoisuuden 3 aspektin heijastumista ihmisessä. Teosofiassa puhutaan logoksista. Ensimmäinen logos, hindujen Mahadeva, kristinuskon isä. Ne kuvaavat tahtoa, vallitsevaa tahtotilaa, jolla idea maailmankaikkeuden rakentamiseksi on mahdollinen. Eli elämä, olemassaolo mahdollistuu. Teosofiassa toinen logos, hindujen Vishnu, kristinuskon poika, on viisaus, eli rakkaus, jossa tieto ja myötätunto ovat yhtä. Ja vain sen kautta voi kehitys mahdollistua. Se, että jokainen voi kehittyä jostakin johonkin. Terhosta tulee tammi, toukasta perhonen. Ihmisellä on oma kehityskulkunsa jopa siihen asti, että hän on tietoisesti yhtä kaiken kanssa. Siihen tarvitaan voimaa, joka on yhtä aikaa voimakas, mutta myötätuntoinen, eli aikaa ja tilaa kehittyä jostakin johonkin. Kolmas logos teosofiassa, Brahmaa hinduilla, pyhä henki kristillisessä perinteessä, on taas toimeenpanija, luova voima, jonka avulla idea maailmankaikkeudesta
saatetaan ilmennyksen tasolle, eli valo. Yksi todellisuus ilmentyessään tulee valoksi, ja tämä valo, niin kuin on kuultu, on tosiaan jokaisessa olennossa. Tämän universaalin avuksihuudon 2 viimeistä säettä vahvistaa todellisuuden oivaltamisen, sen mahdollisuuden, joka meissä kaikissa on. Eli ken tuntee itsensä yhdeksi sinun kanssasi, tietäköön, että hän sen tähden on yhtä jokaisen toisen kanssa. Tässä ensimmäisessä sana sinun kanssasi, sinun tarkoittaa elämän, valon ja rakkauden, kolminaisuuden, joka on yksi korkein todellisuus. Tuntee itsensä yhdeksi. Tämä tunteminen on kokonaisvaltaista, tiedostamista, vapaata mistään häiritsevästä ajatuksesta, tunteesta, vaikutelmasta, vapaata erillisyydestä. Se on hyvin kokonaisvaltainen tila. Vain tällaisesta tilasta voi todellinen tietäminen saada alkunsa, syntyä. Eli tietäköön, että hän sen tähden on yhtä, myös jokaisen toisen kanssa. Ihmiskehityksessä, ihmiskehityksen kautta ei ole kyse vain tuntemisesta, vaan myös tietämisestä. Kokemuksen kautta syntyy todellinen tieto, viisaus, joka johtaa myötätuntoon, toisten tukemiseen, yhteisellä tiellä kohti universaalista tietoisuutta. Se on tietoa siitä, että olemme osana, koko luomakunta on osana valtavaa prosessia. Se on tietoa siitä, että meillä on sisällämme voima, itsetietoisina elämän yksikköinä, havaita, ymmärtää elämä loistavana kokonaisuutena. Ainoastaan tällainen näkemys, tällainen tieto tuo maailmaan uutta tietoisuuden tasoa, tietoisuutta ykseydestä, tietoisuutta veljeydestä, sopusoinnusta, rauhasta, tietoa, ymmärrystä kaiken kunnioittamisesta, kaiken pyhyydestä. Jos ajatellaan maailman tilannetta tänään, se on hyvin surullinenkin, hyvin ahdistava. On sotia. Mietitään, miten meidän luonnon käy, koko maaplaneetan luonnon käy. Millainen on tulevaisuus? Kuka päättää siitä, millainen on tulevaisuus? Kuka tai ketkä? Vastaus kuuluu meistä jokainen. Meidän jokaisen valinnat tänään, huomenna, joka päivä, joka hetki muodostavat tulevaisuuden. Me emme todellakaan jaa vaan kaikkea kauneutta maailmassa. Me jaamme myöskin kaiken keskeneräisyyden, jota on olemassa.
Olemme osa jatkuvaa muutosta, jatkuvaa kehitystä. Ja kaikki todellinen muutos lähtee sisältä käsin. Sen vuoksi tämä sisäinen matka on äärettömän tärkeä. Se on oikeastaan ainoa mahdollisuus muuttaa asioita. Nouseeko aurinko vai laskeeko se, riippuu siitä, missä me seisomme. Jos näemme auringon vain laskevan aikansa eläneiden ajatusmuotojemme, tekojemme muodossa, meidän täytyy kääntyä kohdataksemme nousevan auringon, kohdataksemme muutoksen, kohdataksemme uudistumisen, kohdataksemme todellisen itsemme, yhden itsen kaikessa elämässä. Me jokainen tarvitsemme persoonallisuuttamme tässä elämässä, kaikkia aistejamme, mutta vastuullamme on oivaltaa askel askeleelta, kuinka käyttää niitä viisaasti ja myötätuntoisesti. Toisin sanoen ymmärtää ihmiseksi syntymisen kallisarvoinen lahja. Kaikista suhteista puhtain on rakkaus. Ja se kaikkein puhtain rakkaus, sekin heijastuu aina alaspäin, aina karkeampaan aineeseen. Ja joka tasolla tehdään työtä. Ja oikea suhde joka tasolla on sopusointuinen. Soiden melodista musiikkia, kummuten myötätunnosta, epäitsekkyydestä, ystävällisyydestä, viisaudesta ja ymmärtämisestä. Meillä jokaisella on joka päivä mahdollisuus olla ainutlaatuinen yksilö toimiessamme tai vuorovaikutuksessamme toisten kanssa. Meillä on mahdollisuus luonteen joustavuuteen, joka sisältää herkkyyden toisia kohtaan, kaikkea elämää kohtaan. Meillä on mahdollisuus ystävällisyyteen, lempeyteen. Meillä on myös mahdollisuus kiitollisuuteen joka päivä. Kyky nauttia elämästä, ottaa vastaan, mitä se tuo joka päivä. Kun me opimme jalostamaan luonteemme, saattamaan sopusointuun jumalalliset mahdollisuudet ja inhimilliset tekijät itsessämme, muuttaen persoonallisuutemme kauniiksi yksilöllisyyden instrumentiksi. Silloin huomaamme, mitä on täyttää ihmisenä olemisen mitta. Se on kulkea myötätunnon polkua. Se on hengittää luonnon rytmissä, universaalissa rytmissä. Se on oivaltaa yhteys kaiken elämän kanssa. Tällöin me istutamme rauhan siemeniä, koska olemme itsessämme rauha. Päätän tämän luennon teologi Martin Buberin sanoihin. Jos ylläpidämme pyhää suhdetta siihen maailmaan, joka on uskottu meille, jos autamme pyhän elämän henkeä saattamaan itsensä täydeksi, siinä luomisprosessin osasessa, missä elämme, silloin olemme perustamassa omalla paikallamme asuinsijaa jumalalliselle läsnäololle. Rauha kaikille olennoille.
Aamen voidaan sanoa. Kyllä. Niin, sitten on varmaan keskustelun aika. Kiitos. Mä olen Tarja Pursi. Tällä hetkellä asun Kirkkonummella, mutta olen Helsingissä syntynyt Tapanin päivänä 1957. Ja mulla oli silloin pikkutyttönä niin kuin tärkeää käydä pyhäkoulussa ja sitten seurakunnan tyttökerhossa ja pääsin mukaan sitten vähän valitsemaan virsiä ja niin kuin kolehtiakin keräämään. Ja jotain siinä oli hyvin sellaista niin kuin puoleensa vetävää. Eli mulla on ollut hyvin niin kuin, tavallaan lapsesta asti se semmoinen Kristus, vaikkei sitä silloin niin kuin ajatellut, niin se oli vaan. Mä muistan aina siinä seurakunnan tyttökerhoon, kun tuli tämmöinen aarteenetsijän tie. Eli meidän piti itse oivaltaa. Siinä oli jotakin Uuden testamentin kohtia, mutta itse piti löytää ne. Niin mä luulen, että silloin tuntui, että avasi tai astui sen sisäisen portin läpi. Näitä portteja ja kynnyksen vartijoitahan tulee paljon vielä sitten sielun matkalla, mutta se on se loppujen lopuksi se tärkein, se ensimmäinen siirto sisäänpäin. Sitten on tietysti elämä vienyt, mutta aina on ollut tärkeitä nämä asiat ja semmoinen tietynlainen herkkyys myöskin tuolla luonnossa, missä edelleenkin tykkään erämaassa kulkea. Olen ollut monessa mukana, Justin Sinikan ja Iiriksen kanssa ollaan tavattu silloin 80-luvulla. Ja sitten Teosofinen seura on tullut ja siinä lähdin sitten siihen mukaan. Ja sitten myöskin sitä organisaatiossa tekemään työtä, joka niin kuin tämä Forum Humanumkin, niin mahdollistaa sen, että ihmiset voi tulla ja on kirjallisuutta, keskusteluja, luentoja, on paikka, jossa on niin kuin mahdollista sillä lailla tutkia näitä asioita. Ja sitten on myöskin vapaakatolisessa kirkossa, joka on kristillinen, mutta teosofinen kirkko, että on siinä niin kuin Maria Sisarten toiminnassa mukana. Ja teosofian kautta oikeastaan voisi sanoa, että kun mä oon ollut herkkä ihan lapsesta asti, niin on ollut kaiken näköisiä kokemuksia myöskin hienommilta värähtelytasoilta, niin oli vähän jotain niin kuin ymmärsi, mutta oli pikkusen kuitenkin oli pelottavaakin ja näin, niin teosofian kautta niin kuin tämä lainalaisuus, korkeahenkisen elämän lait niin kuin luonnonlakeina, ne on auttanut tosi paljon. Ja just tämä, että mulla oli aluksi oli semmoista pelkoakin kokemuksia kohtaan. Sitten tuli vähän, jos oli semmoista ikävää, niin vähän tämmöistä taistelua. Mutta sitten tuli tämä harjoitus myötätuntoon, rakkauteen, koska rakkaus syleilee kaikkea ykseydessä. Mikään eikä, vaikka mikä mörkö tai mömmiäinen, niin se kuuluu tähän rakkauteen. Koska rakkaus on semmoinen voima ja sitä mä oon harjoittelemassa nyt, niin kun, että niin kun, pystyisi sillä lailla olemaan omassa elämässä rauhantekijä, tilan ja ajanantaja, ulottua, antaa niin kun toisille tilaa ja aikaa ja sillä lailla oikealla lailla niin kun ulottua toiseen. Ja usein silloin niin kuin tavallaan ei tarvitse puhua, niin kuin, enkä puhukaan teosofisiin termein, että usein juttelen, kun on näitä, on varmaan Jehovan todistajia, joilla on tämä niin kuin julistus
työ, niin kun ei käytä tiettyjä termejä, niin se yhteinen sävel löytyy ja hymyssä suin ja voimaantuneena lähtee eteenpäin ja tietysti toivoo, että toinenkin osapuoli. Niin tämmöinen on mun tarina ja tuossa Mauri kysyikin, että kerronko näistä mun eräretkistä, niin sen verran voin kertoa, että vaikka niin kuin Jumala puhuu tai kuulemme tämän hiljaisuuden äänen, tai niin kuin Pekka Streng laulaa, kun hän kohosi tämän portin läpi, niin kaikki värit loisti ja näin, niin se on ehkä helpompi siellä erämaassa kokea. Mutta kyllä se haaste on täällä. Siellä latautuu, mutta kyllä se haaste on täällä ihmisten hyörinän keskellä, haasteiden keskellä. Mutta sieltä saa aina sitä voimaa. Ja siellä kokee niin kun myöskin näitä luonnonhenkiä. Niin sen verran siitä, mutta olisiko tässä nyt sitten ollut jo jonkin verran asiaa? Joo, ole hyvä. Käyttäkää vaan puheenvuoroja, jos tulee mieleen. Mä itse teosofisen seuran semmoisia keskeisiä ajatuksia on kuitenkin jälleen syntyminen ja karma. Kun sä annat meille tämmöisiä visioita, niin miten ne liittyy näihin? Sano muutamalla sanalla. No itse asiassa tämä karma on yksi näistä korkeahenkisen elämän laista. Ja karman lakihan on tasapainon laki. Eli tavallaan karma tavallaan niin kuin opettaa meille, ja meillähän me ei olla niin kuin maailman karmasta niin kuin erillämme, vaan tosiaan jos kukan poimiminen täällä vaikuttaa kaukaisimpaan tähteen, niin kyllä meidän kaikki ajatukset ja tunteet vaikuttaa. Ja jos me saadaan sisällämme se rauha sydämeemme, niin sitä kautta vasta maailman rauha on mahdollinen. Et usein tässä allekirjoittanutkin käy sitä painia sisällä, mutta mä aina yritän keskittyä siihen, että kaikkien tuntevien olentojen tähden pääsee siitä, jos papattaa mielessään tai muuta. Eli tämä karman laki, velvollisuuden laki, dharma, kutsuu meitä tavallaan niin kuin se, miksi meidät on luotu eteenpäin, ja karma työntää meitä vähän sieltä menneisyydestä. Sitten on tämä uhrauksen, rakkauden laki. Yksi tuli moneksi, jotta monet voisivat tietoisesti tuntea itsensä yhdeksi. Ja jos me ajatellaan niin kuin itseämme tässäkin ja kaikkea, mitä tässä on ympärillä, niin meissä itsessämme on kaikki luomakunnan, on niin kuin mineraalit, ja me saadaan kasvikunnasta ravintoa, saadaan eläinkunnasta ravintoa, kuka käyttää, ja vaatteet päällä, niin on ollut puuvillaa ja lampaat villaa, ja puuvilla on kasvanut, jotta siihenkin on tarvittu mineraaleja, aikaa, aurinkoa, sadetta. Kaikki ihmiset, jotka on niin kuin ollut mukana tekemässä näitä tavaroita, vaatteita, ruokaa, niin tavallaan se meidän uhraus on ensinnäkin se, että me ollaan kiitollisia. Me tavallaan pyhitetään sillä kiitollisuudella myöskin kaikki tilanteet. Niin tämä lainalaisuus on teosofiassa. Ja jos ajatellaan, että me ollaan matkalla tietoiseen ykseyteen, kuitenkin yksilöinä, ei erillisinä, mutta yksilöinä. Mitä se sitten on? Jutellaan siitä sitten myöhemmin, niin ei se kyllä yhden elämän aikana ole mahdollista. Jopa se, että miten niin kuin se elämän aalto on lähtenyt sieltä
ykseydestä tiedottomasti tai ei itsetietoisesti, mutta tosiaan tietoisuus on kaikessa muodossa. Jos siinä on henki, niin siinä täytyy olla tietoisuus. Se laskeutuu materiaan ja me samaistutaan materiaan ja se on kuulunut ja se muoto on kasvanut ottamalla. Ja se minä tunne, erillinen minä-tunnekin kasvaa ottamalla. Haluaa sitä, tätä ja olkoon se tavaraa, kunniaa, mitä tahansa. Mutta sen jälkeen tämä sisältäni portti löysin, niin mä oon varmaan tässä sanonutkin, että se on mulle todella tärkeä. Niin silloin alkaa se samaistuminen henkeen, elämään, tietoisuuteen. Toki voisi ajatella, että se koko matka on sitä, mutta silloin se alkaa itsetietoisesti sielu lähteä kohti ykseyttä. Se on valtava, eikä puhu ainoastaan niin kuin lukemattomista ihmiselämistä, koska ihmisenä olokin on kehitysvaihe. Teosofiassa ja monessa muussahan tunnetaan valkoinen veljeskunta ja ihmiskehityksen läpikäyneet pyhät olennot. Niin minkä takia on täytynyt käydä tämä valtava, myöskin voisi sanoa työläs, tuskallinen. Ei olisi myötätuntoa, ei olisi rakkautta, ei olisi ymmärrystä. Sitä kohtaan, että välillä taas tipahdetaan ja soditaan ja joko mielessä tai kansakunnat keskenään, niin se vaatii valtavaa kärsivällisyyttä ja se tulee tämän myötätunnon, rakkauden kautta. Ja sitä voi harjoittaa joka hetki, missä tahansa. Olisiko tässä teosofinen? No kärsimys on varmaan sen kautta, että se mikä kuuluu niin kuin poistua, niin jos siitä pidetään kiinni, nehän on niin kuin ehdollistumia. Niin siinä täytyy käydä se pieni tuska. Se on niin kuin se kitka inertia, mutta että kärsimys kärsimyksen takia. Niin, mutta et vasta tietoisuus siitä, että kärsimys voi lakata, niin silloin me vasta niin kuin tavallaan pystytään, että ei kärsi kirkkaamman kruunun saat, niin ei kärsimys kärsimyksellä lopu, vaan tietoisuus siitä, että kärsimys voi loppua. Sitten siellä oli, joo, ole hyvä. Joo. Kyllä. Se auttaa meitä kaikkien elämän arvojen uudelleen arvioinnista. Se huolehtii siitä, että me saamme sen, mitä olemme tilanneet. Kyllä. Joo. Ja kaikista, mitä mokataan täällä, niin siitä tulee lasku. Sitten perästä päin ja se on nimeltä karma. Kyllä. Mutta karma on myöskin, voisi sanoa, sehän on hyvin puolueeton. Kaikki luonnonlaithan on puolueettomia, ne ei ole ihmisen luomia lakeja, jossa kulloinkin niin kuin johdossa oleva voi luoda lait ja rangaistukset voi myöskin olla mielivaltaisia. Mutta luonnonlait on, kun on tämä, tapahtuu tuo. Kun ovat nämä olosuhteet, tapahtuu tuo. Mutta karmakin on, karma on niin kuin, se ei ole pelkästään sitä, että niin kuin, tavallaan just mitä hän sanoi, että se on niin kuin ikävä, vaan että sehän on se paras niin kuin tavallaan meidän
auttaja ja eteenpäin vievä. Eli aina kun sanotaan, että karman laki on tasapainon säilyttäjä. Jos me ei olla tasapainossa, se on paljon semmoista käsittelemätöntä, toisin sanoen ymmärtämätöntä asiaa, niin me ollaan hyvin epätasapainossa. Silloin on vaikea ponnistaa niin kuin seuraavalle tai kiivetä ylös. Et ihan niin kuin kaikissa urheilusuorituksissa, taiteissa, muussa, niin se tasapaino on tärkeä. Ja sen jälkeen, kun ollaan niin kuin ymmärretty joku asia, niin siitä tulee voima. Ymmärrys, myötätunto. Oikaisulaki, joo. Joo. Kyllä. Joo. Kyllä. Ja se on se suuri oivallus juuri se, että jos me aletaan vastustamaan pahaa, niin sehän on loputonta. Se on loputon, joo. Vaan älä vastusta pahaa, vaan pysy itse hyvässä. Joo, tee hyvä. Hyvässä, koska paha on vain hyvän poissaoloa. Ja vastustava voima toisin sanoen. Tosiaan se karma, niin mä oon siellä teosofia Uranu, joo. Joo. Se on hieno. Se on hirveän tärkeä ymmärtää. Kyllä. Kun ne sotii siellä ja tappaa tuolla, niin ei se ole niiden ja niiden vika, vaan se on meissä kaikissa. Se on me ollaan kaikki. Joo, kyllä. Ja se kärsimys tulee just siitä, että me ollaan tehty niitä virheitä, jota me nyt oikaistaan. Että Tomi Helsten on sanonut, että ihminen, joka ei kokenut minkäänlaista kärsimystä, niin hänestä tulee sietämätön. Varmasti, joo. Sillä tavalla, että hän niin kuvittelee, että minä se olen tässä, vaan kaikki muut on jumala. Joo, kyllä. Se on tosi tärkeää niin kuin tajuta, että me kaikki ollaan mukana. Niin ollaan. Sanoit, että nämä sodat ja nämä kaikki luonnonmullistukset, niin tulee sellainen surullinen olo siitä, että eikö me vieläkään olla opittu, eikö me vieläkään pystytä rakkauteen ja myötätuntoon. Että on ihan hirveän suuri nyt tämä hetki. Niin on, kyllä. Ja kuitenkin, kyllä. Ystävällisiä kohtelijoita, se riittää. Joo. Jokaisen meidän kohdalla. Joo, mä vielä kommentoin tuohon niin sitten, että yhtä aikaa se on suurin mahdollisuus todella. Että mulla on tuossa meidän eteisessä semmoinen Dalai Laman tavallaan puhe tai pieni niin kuin julistus seinävaatteella, että never give up, älä koskaan luovuta, mitä tahansa, nyt ihan niin kuin omin sanoin, mitä tahansa tapahtuu maailmassa, mitä tahansa tapahtuu sinun ympärilläsi, älä koskaan luovuta, vaan kehitä myötätuntoista sydäntä, auta muita, tue muita, sanoin, teoin, ajatuksin, tuntein, never give up, älä koskaan luovuta. Ja nämä on, joo, kaikki, joo. Joo, sitten sinulla oli siellä. Totta kai, joo, tämä. Ja sen takia on tärkeää, sanotaan meidän nimen sanoo teosofinen työ, henkinen työ, että ihmiset oppis tietämään, mitä tämä elämä loppujen lopuksi on. Sillä välttäisi paljon noita karmallisia seurauksia, kun ei pystyisi elämään tai yrittää ainakin elää paremmin sopusoinnussa luonnon kosmisten lakien mukaan. Jos siitä se johtuu, että karma sitten omalla tavalla vaikuttaa, pystyy paljon välttämään, että meidän työ on hyvin hyödyllistä. Ja tärkeää olisi tietää se, minkä takia yleensä ollaan täällä olemassa. Ollaan olemassa jumalaisia tarkoitusperiä varten. Kyllä. Ja ihmisen todellinen elämä ja samalla kaikkien toiveiden täyttymys on Jumalassa. Ja se tarkoittaa sitä, että kirkastetaan itsessämme just tämä
jumalainen olemuspuoli. Kyllä. Me saadaan se energia, positiivinen energia, rakkaus ja muut käyttövoimaksi päivittäisessä elämässä, että se muuttuu oikein teoiksi. Joo. Joo. Ollaan pyörittämässä tätä niin sanottua Dharman pyörää. Sanotaan, että Gautama Buddha pyörittää sitä. Hän ei ole enää karmaan sidottu, eli hänessä ei ollut tietenkään enää mitään, mikä voisi palata hänen lähettämänsä energiaa. Niin kauan kuin meillä on vielä semmoisia minä, minulle, minä, pieninkin, hienoinkin muoto, niin meidän lähettämä energia palaa meihin tavalla tai toisella. Mutta sanotaan, että hän pyörittää Dharman pyörää koko ajan. Sanotaan, että hänen valaistumisensa jälkeen, kuolemansa jälkeen, kun hän siirtyi pois maaelämistä, niin hän vaikuttaa dharmakaajana eli opetusruumiina. Ja hän on sanonut, että hän on auttamassa niin kauan kuin viimeinenkin tunteva olento on valaistunut. Mutta me voidaan myöskin olla pyörittämässä tätä Dharman pyörää, tätä oikean kehityksen pyörää. Aina kun me autetaan, aina kun me saadaan oppia, niin myöskin karman kautta kuin muutenkin, niin on mahdollisuus auttaa häntä. Samoin kuin vanhempia veljiämme, kaikkia olentoja. Ja sä mainitsit ton, että nämä tilaisuudet on tärkeitä. Eli missä tahansa ihmisiä kokoontuu, 2 tai useampia, niin olen läsnä. Mutta täällä läsnä on hyvin paljon muitakin. Ja tämä muodostaa tavallaan niin kuin jos jokainen elävä olento, pieninkin, vaikka murunen, on Pyhä Graalin malja, johonka jumalallinen elämä vuodattautuu. Niin aina ryhmä on isompi Graalin malja. Ja sehän ei ole tarkoitus, että jumalallinen elämä vuodattautuu ja se pidetään siellä maljassa, vaan se menee niin, että kun tulee tietoiseksi, niin se malja vuotaa yli ja se ravitsee ja antaa mahdollisuuden ympärille. Eli me ollaan jokainen Pyhä Graalin malja. Jokainen olento on Pyhä Graalin malja. Ja kun on tämmöinen tilaisuus tai missä tahansa pohditaan, sen vaikutus menee hienommille tasoille ja se auttaa pikkusen eteenpäin tätä maailmaa. Kyllä. Sitten oliko se Heli ensin? Joo. Tämä on hirveet puhuttu tästä. Tämä juttu menee eteenpäin. Mä rupean itkettää, koska mulla on se reaktio, se ei ole mikään tunnereaktio siis sinänsä, vaan se on kun silloin kun puhutaan totuutta, Joo. niin se alkaa itkettää. No, mä yritän nyt saada tämän kuriin. Se avaa, joo. Niin joo, mä ensinnäkin haluan sanoa, että mä oon siis todella vaikuttunut tästä luennosta ja todella hienosti osasit noi asiat ilmaista ja mä itse puhun samoista asioista ja mä opetan astrologiaa ja siellä on ihan jaetonta viisautta ja siellä on ihan nämä samat asiat. Joo, kyllä. Ja mä mietin sitä, että kun näinkin, voi kun osaisi puhua noin. Eli mä oon niin tekninen, mun tausta on siis tietotekniikan kouluttaja 7 vuotta. Niin mä rakennan tästä samasta asiasta hirveän teknisen järjestelmän. Mä usein puhukin, että se ajaton viisaus on mulle sellaiset tikapuut, jonka avulla mä ymmärrän ne perusajatukset ja sitten mä annan heijastaa sitä kautta, mitä joku muu uskonto tai uskomus tai joku järjestelmä tarkoittaa milläkin. Eli se avaa mulle sen ja sitten varmaan on samalla tavalla kuin eri kulttuureja, eri uskontoja, eri oppimistyylejä, niin
ehkä niin kuin mullakin on se oma yleisö, joka tarvitsee just Kyllä. tyyliin sitä tietoa ja niin kuin löytää niin kuin ne samat totuudet, mutta silti tämä tuntuu niin kuin upealta, että kun mun itselläni tulee sitten luento kanssa, niin mä mietin niin kuin just sitä, että miten mä saisin niin kuin kevennettyä sitä tekniikkaa siitä, niin kuin häivytettyä tavallaan sitä, niin kuin sitä taustaa siitä, että osaisi niin kuin puhua kauniisti. Mutta silloin nimenomaan merkitys. Mä aina ajattelen, että minkä takia näitä jumalallisia kipinöitä on lähtenyt liikkeelle. Jokainen on ainutlaatuinen. Ei Krishna, ei Kristus, ei Buddha korvaa yhtä ainutta muuta sielua. Me ollaan ainutlaatuisia. Ja se olisi melkeinpä surullista, mahdotonta mennä semmoisena homogeenisena massana ja tuoda sinne se opittu. Että täytyy olla, sen takia täytyy olla erilaista, niin kuin luontokin, se pysyy hengissä. Ja varmaan jos mä tulisin kuuntelemaan sun luennon, niin mä olisin että että koska sehän niin kuin antaa, niin kuin, totuushan ei ole niin kuin täältä tai täältä. Se on 360 astetta ja vielä pallo. Niin sehän on rikkaus. Kyllä. Ei. Ne perimmäiset. Kyllä. Kyllä. Sitähän voisi verrata niin kuin vuoreen, jonka päälle tullaan niin kuin erilaisia teitä. Kyllä. Sitten lopulta Niin, toi tuli tuolta ja toi täältä ja täällä ollaan. Joo. ihan siellä vuoren huipulla, niin tuntuu sitä, että ei tämä väärää polkua. Täältä menee se polku. Sitten ollaan vähän ylempänä, niin aletaan Mm. Se on se ihkemyksen vuori ja kaunista astrologiassa. Okei. Mä oon kauris, mun aurinkomerkki. Mutta sitten oli sinikalla. Heijo aloitti ajatuksen, minkä minun on tarkoitus sulle Karja sanoa, että sulla on jotenkin uskomaton taito. Tuntuu, että sä puhut niin kuin jonkun korkeamman, jonkun kautta, jonkun hyvyyden, kauneuden ja rakkauden kautta, koska sun puhe resonoi. Se resonoi niin valtavan paljon, itse kukakin meistä omalla tavalla. Ja mä arvostan valtavasti sun rohkeutta puhua näistä asioista tänä päivänä. Koska sekin, ja tässä tulee mieleen sellainen ajatus siitä, että joku on todennut näin, että kun maailmassa on näin paljon pahuutta, joku kysyi Jumalalta, että miksi Jumala, sinä tuot näin paljon pahaa maailmaan. Niin Jumala sanoi meille, että minä olen luonut sinut. Minä olen luonut sinut. Ja hän on luonut sinut. Kyllä. Ja tähän puhumaan näistä ja välittämään niin kuin sitä sisäistä totuutta. Ja silloin kun ihminen puhuu sisäisen totuuden kokemuksen kautta, hän on aina uskottava. Hän on totta. Hän on uskottava sinun. Mutta sitten vielä tästä tuli tuosta, kun sä puhuit paljon rakkaudesta ja hurjan tärkeä kysymys. Ja se saa monenlaisia muotoja aina suhteessa johonkin. Rakkaus ilmentää eri lailla itseään. Kyllä. Mulle tulee mieleen sellainen ajatus siitä, että miksi niin sanotusti hyvät ihmiset ovat hiljaa, että ne eivät puhu eivätkä osallistu niin paljon. Niin mä ymmärsin sen näin, että niin kauan kun me ei olla siinä rakkaudessa, me ollaan varovaisia. Mutta sitten kun me olemme kokeneet, mitä on rakkaudellisuus, sen jälkeen me ei pelätä mitään. Me puhutaan todella avoimesti ja sydämen kyllyydestä silloin, kun me ollaan koettu sen rakkaudellisuuden olemus itsessämme. Kyllä. Se on eräänlainen kokemus, koska sä sanoit hyvin siinä, että silloin kukaan ei kritisoi. Se vie vähän niin kuin vie tämmöiset ajatukset niin kuin huujoilta pois, kun ihminen puhuu rakkaudesta käsin. Se ei yritä opettaa, se ei yritä väittää, se ei yritä mitään, vaan se vaan jakaa omaa kokemustaan. Joo, se ei tuomitse eikä erottele, vaan koska se syleilee kaikkea yhteydessä. Joo. Ja sitten tähän kärsimyskysymykseen, niin mä katsoisin sitä myöskin, se on kaikki totta, mitä todettiin ja näin. Mutta sitten yksi näkökulma on sellainen,
Ja se tulee siitä lähtökohdasta, että meissä kaikissa psyykkisesti on myös meidän sisäinen lapsi. Se pieni ihminen, joka me ollaan oltu, se ei katoa minnekään, se on meissä aina. Se on olemassa. Ja mitä enemmän siihen on yhteydessä vielä aikuisena, niin sen parempi. Koska se on meissä sen nuoruuden ja vilpittömyyden olemus. Mutta sanotaan näin, että joka ihminen, joka ei kohtaa ja koe sitä surua, kipua tai kärsimystä itsessään, ja lähinnä se on aina siinä lapsessa, niin hän ei kuule myöskään toisen ihmisen kärsimystä. Eli se, että silloin me tullaan tietoiseksi ja herkäksi ja virittyneeksi myös niin kuin suhteessa toiseen ihmiseen, kun me ollaan koettu se itsessämme. Kyllä. Siksi me voidaan kohdata kaikki. Kyllä. Joo. Koska se tekee meistä, silloin on ihmisyyttä, silloin on sitä myötätuntoa ja ymmärrystä. Joo. Bob Dylanhan laulaa siinä Blowing in the Wind vapaasti suomennettuna, että kuinka monta tietä ihmisen täytyy kulkea loppuun ennen kuin hän kuulee muiden itkevän. Se on monta tietä, mutta se tulee. Se tulee. Joo. Mä olisin kysynyt vähän niin kuin toisesta asiasta, mutta mainitsit, niin mikä tämä oli tämä Maria Sisaret? Vapaakatolinen kirkko, niin se on saanut alkunsa Hollannin vanhakatolisesta kirkosta, eli se ei ole paavin niin kuin alainen. Ja Teosofisen seuran jäsen C.V. Leadbeater ja sitten oli Wedgwood. He oli niin kuin kirkollisessa toiminnassa myöskin mukana. Niin kumpikin oli selvännäköisiä ja he niin kuin huomasivat, että tässä niin kuin vanhakatolisen kirkon menoissa niin tavallaan niin kuin se antaumus ja se, joka tulee niin kuin täältä maasta, niin kuin palvelun ja uhrin valo, joka nousee, siis uhri ei nyt ole, se on niin kuin sacrifice, niin kuin pyhäksi tekevä voima, niin se pysähtyi tietylle tasolle. Eli se tietty varmaan semmoinen dogmaattisuus ja tietyt semmoiset niin kuin synti ja muu tämmöinen ehkä lunastusoppi ja tämmöinen, niin tämä on niin kuin heidän kokemuksensa. Ja he halusivat tehdä siitä teosofisemman tai aikain viisauteen perustuvamman niin kuin muodon. Eli se on niin kuin ihan kristillinen kirkko, mutta se on vapaa tietyistä dogmeista ja se on myöskin ekumeeninen, eli kuka ja mistä lienetkin, niin olet tervetullut niin kuin nauttimaan ehtoollista. Ja siinä on kuitenkin tämä teosofinen tai aikain viisauden niin kuin, niin kuin käsitys, että meillä jokaisella on se tavallaan se vastuu ja se mahdollisuus. Eli Jeesuksenkin sanat, minä olen tie ja totuus. Minä olen tie, totuus ja elämä. Me ollaan kaikki se. Eli justiin tämä, että hän näytti sen, miten se on niin kuin mahdollista. Ja monet muut tietysti aikojen saatossa ovat sen näyttäneet, että aina on etsitty ja aina on löydetty. Ja aina on jääty auttamaan löytämisen jälkeen. Niin vapaakatolisessa kirkossa on tämmöinen Maria Sisar-järjestö, joka muun muassa niin kuin auttaa siinä seremonioissa. On pyhä eukaristia, sakramentin siunaus, parannuspalvelus, prime, aamu, hartaus, komplin, vesper, ihan nämä. Ja mennään niin kuin tavallaan tietyn kirkkovuoden mukaan ihan, niin avustavat siinä niin kuin alttaripalvelijana piispaa, pappia
Ja myöskin sitten Maria Sisarilla on siinä on tavallaan eri asteita, eli tämmöisen itsen tuntemisen niin kuin itsetutkiskelun tien kautta, niin sitten on diakonissa. Eli diakonissa sitten hänellä on niin kuin oikeus muun muassa jakaa ennalta siunattu ehtoollinen. Ja mä oon nyt saanut olla sitten yhden diakonissan kanssa, Mailis Jusliinin kanssa, niin ollaan oltu uurnan laskussa ja käyty viemässä niin kuin viimeinen, tai siis tämmöinen niin kuin ehtoollinen, ja hän on pitänyt tämmöisen parannuspalvelun diakonissani sairaalassa. Ja esimerkiksi mun työkaveri, joka kuoli, sairastui, hänelle tuli pahanlaatuinen aivokasvain ja hän ei saanut sitten silloiseen sairaalan pastoriin oikein yhteyttä, niin käytiin sitten Mailiksen kanssa pari kertaa. Ja sitten hänen tykönä, kun hän oli saattohoidossa. Ja se on siis osa tätä työtä. Ja jotenkin mä ajattelen, että teosofian kautta, aikain viisauden kautta, niin mä oon löytänyt sen tavallaan syvemmän puolen vielä tästä kristinuskosta. Voidaan puhua se esoteerinen puoli, mitä se todella on. Ettei ole vaan se ulkoinen sana ja tavallaan se antaumus, mikä silloin ihan pikkutyttönä oli. Niin ja mä koen jotenkin tuolla vapaakatolisessa kirkossa, mulla on aina ollut laulu kauhean huono, aina putonen ja näin, en osaa laulaa, mutta siinä niissä seremonioissa niin mä laulan koko sydämestäni, että just tämä, että kun sä puhuit tästä rakkaudesta. Ja jotenkin mä tunnen, kun siinähän niin kun rakentuu valtavan iso se rakennuskin, ja siihen ottaa enkelijoukot osaa. Ja jos täältä tulee se maanvalo, joka nousee taivaaseen, niin sieltä yhdistyy se taivaan valo, joka laskeutuu maan päälle. Ja ihminenhän on siinä, että tavallaan sekään ei voi, jos ei täällä ole vastaavuutta. Tai puhutaanko sitten auringon, siis tämän henkisen auringon ja maan niin kuin voimien yhdistymisestä, niin mä koen sen. Niin musta tuntuu, kun mä laulan, niin mä jopa sanon ärrän sille niin kuin ihan kuin se olisi joku sellainen nuorempi. Mutta se, että se on, kun mä tiedän, että senkin työn kautta vuodattautuu ympäristöön niin kuin Jumalan voima, rakkaus tukemaan ihmisiä heidän pyrkimyksessään kohti sopusointua, kohti elämän ykseyden, elämän pyhyyden ymmärtämistä. Ja se on semmoinen niin kuin palvelutyö. Että se on tullut niin kuin tavallaan sitten tämän teosofian kautta, aikain viisauden kautta. Niin. Joo. Haluaisiko joku sanoa vielä jotain? Jos ei, niin mä voisin lopettaa tämän illan kiitoksia Tarjalle tästä kauniista ja niin kuin sanottu liikuttavasta. Totuus liikuttaa. Mä oon huomannut se, että jos jonkun pienen totuuden itsessään keksiä ja saa sen sanottua, niin saattaa liikuttaa. Sitten ihmisellä nyt se liikuttuu omista sanoista. Mutta muutama ajatus vielä tällainen niin nostatuksista tästä rakkaudesta. Mä oon ennenkin puhunut siitä ja laulanut. Kirsti Elo, joka on teosofisen seuran, en tiedä onko edesmennyt. On edesmennyt, joo. Puheenjohtaja joskus Forum Humanumissa kertoi rakkauden määritelmässä. Sanoi, niin kuin sinä nyt tässä äänen sanoen, että rakkaus on maailmankaikkeudessa kaikkialla vallitseva hienoinen energia, joka läpäisee kaiken
olemassaolosta, atomeihin ja Kyllä. pienempiin asioihin. Ja toinen asia, joka mun mielessäni tähän liittyy, ja josta saamme kiittää tänä iltana Raimo Hätästä, joka on käyttänyt täällä pari puheenvuoroa, on tähän liittyvä ajatus siitä, jonka myös usein mielelläni toistan, että mikä tämän ihmisen tehtävä tämän rakkauden suhteen sitten on, siis meidän. Ihminen on niin kuin hehkulamppu, jonka tehtävänä on, niin kuin muistatte vanhan hehkulampun, missä on se lanka, joka valaisee sieltä sisään, puhdistaa pitää tämä hehkulamppu sillä lailla puhtaana, että se valaisee mahdollisimman kirkkaan tämän todellisuuden. Eli Jeesus sanoo, te olette maailman valo. Kyllä. Tarkoittaa teitä. Ja meitä. Meitä kaikki. Kyllä. Kiitoksia. Joo. Kiitoksia vielä Sinikalle, jonka tiedämme rakentaneen tekstin Pekka Strengin laulun sisältäni portin löysin. Tämä asia Kiitos. tässä muutamia vuosia sitten ja mä olin ihan hämmästynyt ja ystävämme tuolla Keski-Suomessa, joka on Pekka Streng yhdistyksen puheenjohtaja, oli valtavan innostunut tästä asiasta ja tuli tapaamaan Sinikkaa tämän laulun. Joo, kiitos. Joo, mutta ehkä sitten joskus. Joo, kiitos Sinikka. Mä just tänään kuuntelin sen, kun mä viimeistelin tätä luentoa ja sitten menin alakertaan ja sanoin Ilkalle, että nyt on niin, nyt koskettaa niin, että mulla ei riitä tää, niin kuin sehän, niin kuin sä sanoit, että tai siis Mauri sanoi, että tulee ne kyyneleet ja samoin heli niin koska se koskettaa sitä jotain niin syvästi, että tämä meidän fyysinen ja tunnekeho ja me ei niin kuin taho enää riittää, koska se on jotain niin valtavaa. Että nöyrimmät kiitokset sulle, se on niin kuin todella. Sanot, koska sä oot tehnyt